Mä lupasin viikko sitten, että 1000 tilaajan kunniaksi mä teen pelivideon ja kyselin sitten kommentteihin ehdotuksia peleistä, joita mä pelaan, ja tänään nyt sitten pelataan niitä läpi. Ehdotuksia tuli ihan mukavasti ja mä niistä valitsin nyt 3 peliä, mitä tänään pelataan. Ja eihän pelaamista tule mitään, jos ei ole kunnollista pelituolia, joten... Ja ensimmäinen peli on Angry Birds 2. Ja ekana peli oli tosiaan Angry Birds 2 ja... Mä sitä ehdin tuossa äsken jo vähän pelailemaan, mutta sitten videon kanssa kävi vähän huonosti. Otin nyt myöskin tämmösen laturin laitoin tähän kiinni, koska äsken loppui akkukin ja sen takia sitten joudun ottamaan uusiksi. Mutta Angry Birds 2, tosiaan mä oon sitä ykköstä pelannut joskus aikoinaan monta vuotta sitten. Sillä lailla tuttu peli, vähän se. En nyt sitäkään hirveän paljon ole pelannut, mutta tämähän on hyvä peli semmoiseen just, kun pitää vähän jossain vaikka lentokentällä odotella. Kerran menin laivalla Saksaan Suomesta. Se oli semmoinen 30 tunnin laivamatka, niin molempiin suuntiin meni sitten vielä, niin sillä matkalla ainakin muistan pelanneeni. Tätä on. Mutta taas varmaan vähän enemmän keskittyä tähän pelaamiseen tässä nyt meinaa kohta. Oho, sekin meni liian alas. Tässä meinaa kohta linnut loppua kesken, mutta se on ehkä semmonen huomio, minkä mä tästä tein, että tää alussa varsinkin tuntuu vähän liiankin helpolta, että tässä oikeastaan ei ole väliä, miten näitä läiskii näitä lintuja tänne, niin aina tulee 3 tähteä ja myöskin joka välissä tulee aina kaikkia palkintoja. Ihan täydellinen suoritus siltikin. Sitten taas tuli joku tämmönen avain. Tässä koko ajan tulee kaiken maailman. No niin, mitä okei, sitten on tommonen lintu. Mä en tiedä vielä, mitä se tekee. No niin, sitten 19 kenttää. Sitten sais loitsuja mukaan. Koitetaan nyt pärjätä ilman. Täytyy vielä kertoa, että mitä tää valkoinen lintu tekee. Aha, se tiputtaakin tommosen. Se olisi hyvä ollut tietää jo etukäteen, mitä se on. Noniin. Onko siellä mitään minä? Sitten on monta rakennelmaa. Aloittaa vaikka tosta ylimmästä. Sieltä saisi jotain tippumaan noihin toisiin. Aina se helpottaa hommia. Sitten tosta. Tällainen täsmäiskuja. Tää ilmeisesti on tämmönen pulu, joka sieltä ylhäältä kakkii sitten alaspäin. Se vaan mennyt ihan sinne asti. Kaavailu, mutta näköjään se noinkin toimii. Ja taas 3 tähteä. Jos niin kuin näiden tähtien perusteella pitäisi arvata, niin mä olisin tässä pelissä ihan hirveen hyvä. Okei, sitten tuli taas joku tommonen sirihomma. Kokeillaan nyt sit sitäkin. Sain sillä on niinku pakko nyt kai kokeilla. Mä jäyttää, niin hyvin käy. Posio tietysti käy vähän huonommin, mutta minulle käy hyvin. Se on vähän se ongelma, että nämä on sillä lailla aika helppoja kenttiä tässä alussa ja näitä on ihan hirveen monta. Että tässä tarvitsisi nyt olla semmonen
30 tunnin laivamatka Saksaan, että tätä jaksaisi niinku pelata. Kyllä mä luulen, että sitten kun on tarpeeksi pitkällä, niin sitten tää paranee tää peli, että tässä tulee vähän semmosia haastavampia juttuja kanssa. Ja nyt ihan kauhean alas laitetaan. Laitettua, mutta kyllähän se oli ihan ok. Sitten saada vielä tuolta alhaalta horjutettua totaalimäkettä. Ei vielä ihan mennyt. No, sitten sama juttu, mutta tämmöselle. Se oli huomattavasti tehokkaampi. Saatiin kaikki sieltä möllytät kuolemaan. No, kokeillaan suoraan sitten. Ekalla kaikki. Kyllähän ne sieltä saatiin päihitettyä. Pahat bossit. Pienellä täällä nämä jutut. Just joudut näkee. Se voisi olla iPadille ehkä parempi peli siinä mielessä. Ruutu olisi isompi, nyt mulla on iPadissa. Oho, se lähti vielä aikaisemmin. iPadin hoitaa nyt kuvaushommia tossa, niin sitä en voi tähän käyttää, mutta tähän ei liian pieni ruutu. Ja sieltä tuli taas nyt tää kokkisika. Paikalle. Mites mä nyt sen saan tapettua? Kyllä tommoset. Ei vaan nytten mä jäyttänyt sitä sen pommia toi valkoinen. Ehkä vähän liian myöhään sitten painoa. Nyt en tiedä, että teinkö mä niinku virheen vai saadaanko tosta. Se varmaan vies nyt saada vähän kiviä sen päälle, ettei vaan tommos. Nyt jos tästäkin tulee 3 tähteä, niin vähän kyllä ihmettelen. Kuvihan siitä. Koitan vaikka tosta mun siis saada noin pois kieltä ja kaatumaan tonne. Noin. Sitten on tuolla ylhäällä vielä tommonen yksinäinen. Saanhan mä tän nyt sinne suunnalle. Noin. Toi näyttää nyt siltä toi pyörät tossa, että se varmaan pyörii siitä alas aika omalla painolla. Okei, täytyy varmaan ottaa, että mä tosta vierähtän. Noin. Ja vieläkään ei loppunut. Kokeillaan, mä otankin tän nyt ensin. Laitetaan tonne alas vähän painetta, jos ne tippuisi tonne toisten päälle. No aika hyvä, mutta yksinen jäi vielä. Oho, se ei osun. Luulisi, että niistä olisi 3 joku osun. Mä en oikein tota osaa tähdätä vielä, mutta osuu onneksi tarpeeksi lähelle. Miten tästäkin tuli 3 tähteä? Tää oli niinku surkein peli, mitä mulla tässä nyt lyhyen pelihetken aikana on ollut. Ja sitten tulee fanfaarit ja sulkijahattu. Joo. Eli nyt tämmönen, otetaan vielä yksi kenttä ja sitten lopetetaan. Niin
Angry Birdsista pieni tiivistys, niin tää on ehkä vähän liian helppo, varsinkin tää alku. Kyllä tässä tulee semmosiakin kohtia, mitkä on hankalia, mutta tässä ehkä ongelmana, miksi mä en tästä niin hirveästi innostu, on se, että se on ihan sama, että missä järjestyksessä näitä läiskii täältä. Että mä tykkään ehkä enemmän semmoista peleistä, missä on semmoinen selkeä strategia, mitä kannattaa tehdä. Kyllähän tässäkin tavallaan on, mutta tässä voi tuurillakin saada. Mä en ainakaan toiseksi hirveästi edes miettinyt, että mitä mä oon tehnyt. Mä oon vaan ekan linnun, mitä se ehdottaa, en tosta ottanut ja katsonut, että mitä tapahtuu. Tässä ei ole joutunut vielä sellaista etukäteismiettimistä hirveästi tekemään. Nyt mä sen verran mietin, että otetaan toi keltainen, jos sillä pääsis tosta suoraan. On vähän meni yli, mutta silti tässä tuli taas tää, että ei ihan mennyt niin kuin mä yritin, mutta silti mä sain tapettua ne. Saisko ton tonne, että se tulee takaisin ja sit mä vasta laukasen sen. Meneekö se sillä lailla? No niin, toi oli itseään ensimmäinen tämmönen kenttä, mistä mä vähän jo tykkäsin. Ja siinä oli vähän tommosta niinku kekseliäisyyttä joutu käyttämään. Sitten otetaan Pixel Worlds. Eli toinen peli tänään. Mä sen verran tätä jo pelasin, että pääsin vähän kärryille, mitä tätä tehdään, mutta aika vähän. Oho, nyt mä en esimerkiksi osaa tuolla Worlds. No niin, otetaan tuosta Top Rated Worlds ja mennään nyt siitä ekaa, mikä tulee vaikka sitten tommonen, eli ajankohtainen COVID-19, jonne ei nyt päässytkään. Niin otetaan sitten vaikka tommonen pääsiäiskenttä. Sinne synnyttiin alakulmaan ja noin piikkeihin ilmeisesti ei saa osua, ja nyt juuri kävi niin, että osui. Tässähän siis ilmeisesti tässä on tarkoitus kavereiden kanssa viettää täällä aikaa. Että se on niinku enemmän tässä pelissä se idea. Tää nimittäin ei ainakaan omasta mielestä nyt ihan niin jännittävä peli oo, että tätä nyt jaksaisi yksinään ihan hirveän pitkästi pelata. Noniin. No, pääsikö tätä vedestä pois ollenkaan? Noin. Vihreitä mämmöä sinne mä en halua. Mites onks täällä jotain? Ei ollu. Ehkä tässä pelissä, kun Angry Birdsissa on hirveen selkeä se, että mitä siinä niinku yritetään, niin tässä pelissä taas ei oo. Mulla alussa kesti hirveen pitkään ylipäänsä se, että mä olin siellä luomassa uusia maailmoita itselleni. Ja mä luulin, että tää peli oli niinku siinä, että tässä on semmonen joku on nyt tämän pääsiäiskentän tehnyt tämmöiseksi, mutta tässä voisi myöskin omia kenttiä rakennella. Niin mä olin siellä, istuttelin puita ja ihmettelin, että onpas tylsä peli, mutta se oli ilmeisesti vaan se rakennus. Mites tosta olisi pitänyt päästä? Jaa. Katsotaas. Tää onkin erikoinen kohta. Mä yritin hypätä vähän aikaisemmin ja pitää vaan tää nappia pois, mutta sekä ei auttanut. Nyt
mä et näköjään juoksin suoraan. Oikein vähän muuten kummallista, että uusi tuosta terävästä koneesta kuolee, mutta tää kuolee ihan tuosta viikin sivustakin. No toi ainakin jotenkin pääsi tosta. Nyt mäkin pääsin kyllä. Tässä ei niinku kerätä, tää olisi mun mielestä vähän mielenkiintoisempi peli, jos sä kerättäis jotain kolikoita. Ehkä. Ainakaan toistaiseksi mä en oo vielä löytänyt mitään, mitä tässä vois niinku tehdä muuta kuin mennä kenttään eteenpäin. Tääkin on aika pitkä kenttä, näyttää olevan. Sitten mennään vaikka tonne suuntaan. Hyvää pääsiäistä toivottelee tämä peli. Nyt me tultiin tämmöseen johonkin uuteen paikkaan. Oho. Mulla muuten sen verran on paksut sormet, että mä vahingossa painelen koko ajan tota lyöntinappulaa, vaikka pitäis hyppiä ylöspäin. Että ne on tossa näytössä niin lähekkäin. Tässäkin on nyt semmonen, mä en niinku tiedä, että pääsikö mä nyt jotenkin tän kentän läpi. Vai että pitäisikö tässä vielä tehdä jotain. Täällä ei oo mitään, mitä niinku vois kerätä. Pääsiäismunan näköisiä juttuja on rakennettu kyllä, mutta mitäs toi sanoo? Okei, eli noin jotain aikoja. Nyt mulla tilttas tää ohjelma näköjään. Eli ilmeisesti onko tässä kuitenkin sitten se, että yritetään mahdollisimman nopeasti päästä. Rataa läpi. Nyt jos sulla on tästä pelistä tietoa, että mikä tässä on niin kuin se pääpointti tässä, miksi tätä haluaa joku pelata, niin laitapa tonne kommentteihin. Tällä hetkellä musta tuntuu, että jos täällä olisi niin joku juttukaveri, niin sittenhän tää olisi varmaan ihan kiva peli, mutta niin kyllä näet tässä pointtia täällä yksinään hypellä. Voisi mennä vaikka katsoa, että joku ihan uusi maailma, että jos oli vaan huono valinta. Top rated, niin pitäisi olla hyviä maailmoita siellä. Katsotaan toi COVID. Noniin. Sinne ei pääse vielä. Mitäs nää on? Okei, okay. Eli täällä on niinku eri maitten tämmösiä. Katsotaan, onko täällä Suomi, niin voidaan mennä katsoa, että mitä siellä sitten on. No siinä oli Suomi. Jaha, ei vaan. Okei. Okay. Infoa koronaviruksesta. Käsienpesu on tärkeetä, sit voi kuunnella laulun siitä sieltä mun kanavalta. No niin, semmoset vinkit tuli sieltä. Monella kielellä. On jaksettu kyllä nähdä vaivaa niin kuin tässä asiassa kyllä. Tässähän samalla oppis kieliä, kun nämä kaikki tässä opettelis joka kielellä. Mikäköhän se oli se pääsiäismuna siellä? Joo, täytyy sanoa, että aika homma ollut, jos joku on yksin noin kaikki kirjoitellut tonne. Että varmaan sillä on ollut vähän apureita. Staffi on siinä huutavasti. Joka maasta on joku jäsen sitten siellä kirjoitellut.
Mutta tosta mä varmaan pääsen takaisin sinne. Tänne katsotaan sitten vielä, että onko toisessa suunnassa jotain. Okei, siellä on tommonen VIP-huone näköjään. Sinne ihan noin vaan pääsen. Joo, no, tää taisi olla tässä tämä maailma. Ehkä itse peliin. Luulen, että mä suunnilleen tiedän mitä tässä on tarkoitus tehdä, mutta ei ole ehkä ihan mun juttu. No niin, Fortnite on nyt sitten viimeinen peli. Vähän sitä ehdin jo tuossa aloittaa, mutta sitten kävi niin, että taas toi tallennusohjelma, mikä tätä nyt tästä kännykästä taltioi, niin se jotenkin lopetti kuvaamisen ja sitten kokeillaan uudestaan, että jos olisi nyt parempi onni. Tästä Fortniteissa sen verran, että ikärajahan tässä on 12 ja se huomaa kyllä. Eli siinä toisten tappaminen on se niin kuin pääpointti. Mutta sillä lailla verta ei näy eikä mitenkään kauhean sillä lailla rajusta pelistä kuitenkaan onneksi on kysymys. Se mikä tästä nyt tämän erottanusta muista peleistä, niin ensinnäkin tämä oli siis 4 gigan kokoinen paketti, kun tätä kännykkään asensi, niin siinä joutui odottamaan. Ja muutenkin tässä koko ajan ladataan kaikkea, että se ei ole ihan nyt se niin kuin kivoin homma, että ei pääse vaan suoraan pelaamaan. Mutta sitten kääntöpuolena, että kyllä siinä 4 gigassa niin huomaa, että tässä on aika kivat grafiikat ja hyvin toimii. Että ymmärrän kyllä, miksi tätä sitten pelataan. Et ehkä nyt näistä 3 pelistä tällaisella lyhyellä testailulla, niin kyllä tämä olisi nyt se, mitä mä sitten alkaisin pelaamaan, jos jotain pitäisi alkaa. No niin. Tästäkin kuvasta jo heti näkee vähän, että vauhtia ja vaarallisia tilanteita on luvassa. Olisi kiva, että olisi edes joku palkki, mistä tiedät, että nyt on lähellä. No niin. Sitten play. No niin. Sitten ollaan pelissä ja nyt lähtee lentokone lentämään. Tässähän ideana siis on, että hypätään täältä. Ei tää kyllä lentokone oo, mutta mikä liian ilmalaiva, niin sieltä hypätään ja sitten joka on viimeisenä hengissä, niin voittaa. Sääntö on silloin aika simppelit. Miten tommonen siipihökötys mahtuu, kun ei ollut mitään laskuvajoreppua selässä, niin mistä se oikein kaivaa aina? Joo, mutta jos se nyt pääsis alas, niin sitten voitais vähän tutustua tähän peliin enemmän. Eli tässä on aina aloitusasennaan tämmönen hakku ja sitten tossa on näköjään tommosta vähän taikajuomaa, otetaan sitä. Mä en muuten tiedä, että pitääkö tää laittaa vasta silloin, kun on tosi paikka vai voiko se nyt heti juoda, niin otetaan nyt varmuuden vuoksi. Sitten varmaan täytyy ottaa hakku käteen. Nyt ois tosi hyvä, jos täältä nyt löytäisi jonkun vähän paremman pyssyn, kun tää hakku on vähän tämmönen vaati sitten, että siinä olisi joku aika lähellä. Mä en edes muista, mistä tää hyppää. Tosta. Noni. Täällä mitään, mitäs tuolla arkussa on. Ainakin joku ase on nyt siinä. Noin. Mitäs nää muut jutut oli? Se on hyvä olla polttopuitakin mukana sitten, jos
korviin. Mitä lienivätkään. Pyssy. Nyt tästä puuttuu enää, että ketäs mun tällä pitäisi ampua. Oho, mun ketään enää missä. Tää voi olla muuten huono idea mennä tässä ihan keskellä kaikkea. Ylhäältä yleensä näkee paremmin kuin alhaalta, niin mennään tänne. Tossa on näköjään tommonen kartta tuolla yläkulmassa, niin ehkä mä en tiedä mikä toi valkoinen viiva on, mutta seuraillaan nyt sitä. Tuolla jotain kysymysmerkkejä näkyy, niin se voi olla, että siellä on jotain kivaa. Ai, se oli sen takia, että mä en ollut käynyt siellä, niin se oli vähän niinku tämmönen pimeä alue, ja nyt mä löysin sitten, tai näen sen tuolla kartassa. Mikäs toi on? Siinä on kun tuonne, voi laittaa laastari, jos tulee pipi. Luulin, että toi on tyypi, mutta se olikin tommonen uhka-asetelma. Mä siis äsken pelasin tätä jo ennen kuin kameraohjelma teki tenät, niin silloin kyllä mä löysin heti täältä muita pelaajia, että nyt täällä on aika tyhjät nämä kadut. Mä en oikein tiedä, mihin suuntaan mun niin pitäisi mennä. Mut ehkä mä tuota valkoista viivaa seurailen sitten vaan. Tässä ei täällä mitään juoksumoodia nyt olla, että sais Super Mariossa, kun paino B-tä pohjassa, niin te juoksi, mutta tässä ei ole nyt sitä. Aha, onko siellä joku? Mites mä nyt sinne pääsisin? Laitaanko mä ton oven nyt vahingossa kiinni, kun piti ihan kurkkia, että mitäs noi tekstit nyt? Sain mitalia, mitä en oo tehnyt. Tää ei nyt ihan mene putkeen. Nyt mä vahingossa taas laitan ton oven. Siinä oli niinku semmonen sen näköinen palkki, että olisiko siellä ollut joku tyyppi piilossa jossain, mutta ei tästä tuu mitään. Lähetään nyt taas tota valkosta viivaa seurailee. Luulin, että siellä on joku, mutta joko mä vaan en löytänyt sitä, tai sit siellä ei ollut ketä. Joo, ei nyt ihan hirveän mielenkiintoinen peli nyt ollut tähän mennessä, mutta se edellinen peli tosiaan oli kyllä viihdyttävämpi, että mitäs noi on? Kaloja. Mä luulen, että siellä on joku kuviokelluntajoukkue harjoittelee, että pitääkö ne ampua, mutta onneksi ei. Tässä on tietysti se hyvä puoli, että nyt kun mä oon ollut täällä jossain Hornan tuutissa, niin mä olen pysynyt elossa. Ja olisiko toi aika kiva? Vai onks mulla se jo? Aha, nyt mä oon sitten jossain myrskyn silmässä. Eli ilmeisesti onks toi valkoinen viiva semmonen, että siitä pääsee niinku pois myrskyn keskeltä. Olis pitänyt vaan koko ajan juoksi siitä. Ha. Tuu sekä akku että maailma tuhoutuu. Tää on vähän huono. Mä en oikein tiedä miten tätä syödään tätä lääkettä. Saaks tätä jotenkin annettua eteen? Pitääkö pysähtyä? Näköjään.
tai juoksen ja odotan kuulemaa. Okei, no nyt ollaan pois myrskyn silmästä. Okei, lasketaan. Jos sais vähän enemmän tosta helttiä. Noni. Mä en siis yhtään tyyppiä nähnyt vielä ja nyt loppuu ilmeisesti aika. Ei ehkä nyt kaikkein paras peli ollut tämä. Ei kun jaa, toi aika onkin tosta myrskystä varoittelee. Ei se ollutkaan tän koko pelin aika. Mun taktiikka on vaan räiskiä heti kun jonkun näen, mutta kun en oo nähnyt. Mitäs mä nyt tein? Onks tää joku pesä? Onkiko tää on? En tiedä. Oho, nyt mä oli vähän niinku vahingossa. Taas nyt toikin. Jaa, nyt mä oon taas jossain myrskyssä. Joku ois voinut kertoa mulle, että miten tästä myrskystä kuoleeks tai jos tästä myrskystä näköjään. Myrsky tulee ja... Tää ei ollut nyt ehkä ihan semmonen niinku paras peli. Mutta tuli 19. Ketään en nähnyt koko pelissä. Enkä tiennyt, mitä pitäisi mennä. Että tota noin. Joo. No mutta perustuen siihen viime peliin, mitä pelasin edellisen pelin, niin se oli kyllä paljon suoritus itseltä ja myöskin niin paljon viihdyttävämpi peli, että tää oli nyt aika tylsä pelata ja varmaan vielä tylsempi kattoo, että onnittelut vain, että näin meille katsonut tätä videoa. Mutta, jos nyt pitäisi näistä kolmesta pelistä joku valita, niin... Kyllä mä tämän Fortnitein ottaisin. Ehkä sitten Angry Birds olisi semmonen just pitkän laivamatkan... Tai jossain pitää odotella vaihtoa, niin... Semmoiseen tarkoitukseen voisin ajatella pelaavani Angry Birdsia, mutta... Kyllä mä kotona keksin sitten parempiakin hommia, mitä mä teen. Nytkin on aika kiva auringonpaiste tuolla ulkona, että taidaan mennä ulos. Tää oli tämmönen video. Tää on sitten 2000 tilaajan kohdalla joku toinen video.